näillä kohdilla oltiin noin kuukausi sitten, niin alusta raivaamassa tätä, ja nyt täällä on sitten moto on käynyt, ja eilen täällä oli kaivinkone tekemässä sitten tämmösiä mättäitä ja sitten noita vanhoja ojapenkkoja niin otettiin pois. Tossa on nyt sitten hyvin lähellä on se on kyllä naapurin puolta, mutta kumminkin, niin uskoisin, että tuolta nyt tulee uusia siemeniä, ja sitten tuolla on toinen mettä, eli annetaan tämän kohteen niin luonto hoitaa tähän kylvön. Täytyy vaan sitten tulla aina aika monena vuotena kattoon, että ne, kuinka se lähtee onnistuun. Tää on nyt semmonen puolukka mustikkatyypin metsän pohja. Eli uskoisin, että tässäkin toi luontainen kylvö onnistuu. Uskoisin, että kun nyt tälläkin on, tässäkin on hyvin maa on paljastunut, niin tähän taitaa männyntainta tulla, ja sitten varsinkin nyt nämä kohdat, mistä on ajokone ajanut, niin ensi syksynä kun tänne tullaan kattoon, niin taitaa olla männyt täällä kasvamassa. Tänne on sitten nyt aika, tossa on nyt ehkä semmonen parin metrin välein laitettu noita ojamaita, eli siitä nyt toivon mukaan ne rupee sitten männyntaimet näihin kasvaa. Ja kyllä täytyy sanoa, että ne kaivinkonekuski on hyvän jäljen tehnyt, että jos katsoo tämän videon, niin kaivinkonekuskiahan täytyy kiittää sitten hyvästä työstä. Sitten kun tätä ruvettiin tätä ojitusmätästystä suunnittelemaan, niin tässä tehtiin kans sillain, että kun tossa nyt menee oja toisinpäin, eli siitä otettiin toi ojapenkka pois, ja kattokaas paljonko täällä on vettä nyt jo. Eli vaikka tää nyt näytti semmoselle kuivahkolle puolukka mustikkatyypin maalle, niin se on nyt näköjään tuossa keskellä, niin kun se on tonne toi oja kaivettu, niin siellä on ollutkin jo sitten vettä. Eli se vesi ei ole tosta keskeltä, niin se ei täältä muuten pääsis pois. Nythän se pääsee, kun tänne on hyvä oja tehty, niin nyt se täältä pääsee pois. Tämmönen uudistuskohde. Ja onhan tänne nyt jätetty sitten tämmösiä pienriista kohtia, ettei nyt kaikkia ei ole hakattu pois. Tässä on nyt näitä tämmösiä kuusikoita, eli jätetään nää pystyy. Nämähän saattaa olla, siinäkin on nyt vajaa 1,5 metriä pituutta, niin sehän saattaa olla 50 vuotta, 100 vuotta vanha toi kuusi, kun se on täällä muiden puitten alla kasvanut, ettei näistä ei nyt kannata kyllä tukkia odottaa, tai jos näistä nyt tukki tulee, niin sitten se on kyllä erittäin hyvälaatuinen. Eikä tänne nyt kyllä sitten tarvitse raivurin kakkaas nu oikeestaan tulla, että niin nyt vaan odotellaan, että niin luonto kylvää tänne uuden taimikonolun. Tässä nyt vähän näkee
paljonko tota toi tämmönen sivuhaara, niin paljonko se on painunut, mutta ei tässä nyt oikein ei hirveän pahoja jälkiä tullut. Ja tällä kohtaa on sitten tehty, tullut vähän enemmänkin, mutta niin täytyy kiittää toisen kerran tota kaivinkonekuskia, että niin se on kyllä aika hienosti nyt niin noin raiteet täältä poistanut ja aika, hyvä, aika hyvän näköisen piston tähän jättänyt. Niin täytyy tuoda tänne tota heinän siementä niin tota ensi keväänä ja kylvättää, niin sitten tähän saadaan semmonen ihan hyvä penkkatien pisto ja sitten se kantaa pikkusen paremmin, kun siihen saadaan se heinätupas. Niin. Sitten toinen alue. Tää on nyt vähän pienempi. Täällä on ollut jo tommonen kuusikko, että niin täällä on jo vähän parempi tota metsän pohja ja täällä on sitten noita laikkuja tehty vähän harvempaa, eli siinä on semmoista, koetettaisiin semmoista 3 metriä. Eli mulla olisi tänne tarkoitus niin tota istuttaa rauduskoivua. Mä en ole sitä aikaisemmin istuttanut. Tässä on kanssa samalla tota, niin, noita ojapenkkoja tehty, otettu pois, mutta niin, täällä on sitten tehty semmonen niin kuin kääntömätästys. Täällä ei ole tota sitä veden vaivaamaa, ei ole tällä alueella, että niin, mutta niin tota kääntömättäitä tehtiin ja sitten tullaan ensi keväänä niin tota tänne istuttaan koivuja. Niin. Mutta tämmöiset kohteet nyt tälle syksylle. Tämmöiset kaupat nyt tuli sitten tehtyä ja tämmöiset kohteet ja en tiedä teinkö hyvään aikaan vai huonoon aikaan puukaupat. Omasta mielestäni ehkä hyvä kerran sai suurin piirtein saman rahan mitä niin viime vuonnakin ja tämmöiset kohteet nyt oli tälle syksylle. Se on nyt hyvä, että niin tota kaupat on tehty ja hetken päästä tulee sitten jonkunnäköinen tilikin tästä, että niin sitä vartenhan tätä metsähoitoa tehdään, että niin sitä sitten joskus saisi jonkunlaisen palkankin sille työmäärälle, mitä on metsässä tullut tehtyä ja sitten saadaan tänne uusi puusukupolvi taas tulee ja näihin näkymiin Ripet Films päättää nyt tämän videon ja onhan tässä nyt taas tällekin vuodelle saatu jonkun verran niin tota metsässä oltua. Kaikille tota hyvää syksyä ja pysykää kanavalla ja moi.